Joulumaa. Joulu. Nyt se alkaa. Moi! Vihdoin ja viimein mä pääsen julkaisemaan ensimmäisen osan mun joulusarjasta, minkä mä olen itse tehnyt. Elikkä siis tervetuloa mun joulusarjaan nimeltä 7 yötä jouluun Joonan kanssa. Ja mä nyt kerron teille, miten tämä videosarja menee. Elikkä nyt on siis enää 7 yötä jouluaattoon. Jouluaatto on viikon päästä sunnuntaina, eli 7 yötä. Elikkä jouluaattoon mennessä multa tulee joka aamu, huom, joka aamu multa tulee aamuisin kello 7 uusi video. Ja tässä videosarjassa on yhteisvideoita mun siskon kanssa, on yhteisvideo mun kaverin kanssa, on testivideoita, uudelleen luodaan teidän IG-kuvia. Tässä on niinku kaikkea sellaista, mitä te olette toivonut multa, niinku mitä te haluaisitte nähdä, niin mä ajattelin tuoda nyt ne kaikki tälleen vielä ennen joulua teille. Tämä on mun jouluyllätys teille, ja totta kai tämä videosarja pitää aloittaa testivideolla. Ja mä voin vielä sanoa teille, että tässä videosarjassa tulee olemaan yksi testivideo, ja se on sellainen, että te sekoatte. Sinä siellä, jos sä tykkäät testivideosta, niin sä tulet sekoa siinä testivideossa, mikä pamahtaa ehkä silleen vähän tässä loppupuolella. Niin kuin te olette varmaan otsikosta lukenut, niin tänään testataan teidän lemppäri jouluherkkuja, woohoo! Ja uskokaa tai älkää, niin nämä tuotteet on sellaisia, mitä mä en koskaan edes testannut, vaikka mä oon testannut melkein kaikki, mitä tyylin kaupan hyllyt löytyy, niin nämä on tämmöisiä jouluherkkuja, mitä mä en koskaan testannut, ja te ootte näitä mulle suositelleet, niin katsotaan, onko te tyyliin valehdelleet mulle, vai mitä tässä on pointtina, mutta tässä on kumminkin kyseessä teidän lemppäri jouluherkut. Ennen kuin mä alan arvioimaan teidän lemppäri jouluherkkuja, niin jos sä tykkäät mun testivideossa, ja etkä malta odottaa, että mikä se testivideo on, mikä tulee tämän sarjan lopussa, mikä tulee olemaan oikeasti hullu testivideo, video, niin muista antaa tälle videolle peukku pystyyn ja katsotaan, jos olisi 9000 peukkuun, niin silloin tarkoittaa, että 9000 ihmistä odottaa sitä, että ne ei malta niin odottaa sitä toista testivideoa tai mikä se tulee olemaan. En paljasta enempää teille, mikä se tulee olemaan, mutta te tulette varmasti tykkää siitä. Mä oon ihan sata varmasti, että tykkää siitä, koska ne on oikeasti ollut mun suosituimpia niin kuin tommosia testivideoita, niin muistakaa pistää peukkuun, jos katsotaan, jos saataisiin 9000 peukkuun, niin se olisi oikeasti best. Nyt aletaan testamaan teidän lemppari jouluherkkuja. Ensimmäiseksi tuotteeksi tähän videoon mulla on suositeltu tällaista Starbucksin jäälattea, mitä saa ihan kaupoista. Ja tää on maussa White Chocolate Mokka, eli siis valkosuklaa mokkamainen. Ja mä oikeesti rakastan jäälattea. Jäälatte on mun elämä. Mä en tykkää hirveästi kuumasta latesta, mutta jäälatte sopii mun suuhun paremmin kuin suuterin sormi sijaan perseeseen. Niin oikeesti nyt vähän omskakataan tätä ja katsotaan, mitä tästä tulee. Omskakkaa, omskakkaa, joulukakkaa, mun suuhun kakkaa. Jännitys tiivistyy. Ihanan kylmä, raikas talviaamu. Siis mä rakastan valkosuklaata muutenkin, niin tiiäks tästä paistaa se valkosuklaa läpi. Nyt tässä ei kauan kestänyt, että on tyhjempi kuin Jeesuksen hauta pääsiäis aamuna, mut oikeesti se ihminen, kuka ei tykkää jäälatesta, niin se on tyhmempi kuin purkki piimää, koska siis mitä ihmettä, jäälatte on elämä, se on niin iso lahja elämälle, koska elämän lahja, sä tiedät sen kyllä, niin sitten on tiiäks jäälatte, se on tiiäks kylmää, niin sitten se mun mielestä jollain tavalla piristää vielä enemmän kuin semmonen kuuma kahvi, koska jäälatte tiiäks avaa ne viimeisetkin röörit silleen, että hei, jouluaamu on tullut kohti kehoani, kesät pois tieltä, kylmiä väreitä, kropassa kuohuu. Siis tämä jäälatte oli oikeesti aivan täyttä nannaa ja muutenkin se mieli huutaa kuin jouluhyena, joten isot kiitokset sulle, kun tätä suositellut. Tää oli niin hyvä, ehdottomasti aion jatkossakin ostaa. Ja mä en edes nyt valehtele, mutta mä antaisin tälle arvosanalle 6/5. Seuraavaksi jouluherkuksi on valikoituneet tällaiset lumiukko valkosuklaa mustikkakonvehdit. Ja nää on oikeasti ihan tosi hypetetyt. Varmaan ehkä 200 ihmistä tuli laittamaan snappia, että hei tämmöset lumiukko konvehdit, testaa näitä. Niin sit mä olin silleen, että hei näissä on oltava joku juttu, koska miksi kaikki tää suosittelee. Niin minäpä testaan, ja musta tuntuu, että tää tulee olemaan kyllä oikeasti aikamoinen hitti. Tää haisee kuin lapsuuden jouluaamu, eli tää on pakko olla meesys. Oo! Mä ekaks luulin, että sisältö on sellaista semmoista valuvaa mustikanestettä, vähän semmonen mikä likörikärkeissä on, mutta ei näköjään ole, vaan tää tämmöstä täyteläistä mustikatäytettä, ja tää on oikeesti tosi hyvää, mutta musta tuntuu, että valkosuklaa on aika aggressiivinen, se on vähän semmonen kiusaaja tälle mustikalle, vaan mustikka tiiäks jää sinne loukkuun, se on silleen oikeesti lopeta mun kiusaaminen sitten valkosuklaat, mä olen pomo, tuhoan sinut, niin sen takia tää mustikka ei niinku pysty taistelemaan vastaan. Tää tuote on oikeesti tosi hyvin tehty, mutta mustikka kulta, älä anna sen valkosuklaan kiusta sua noin paljon, vaan niinku taistele sitä vastaan. Älä niinku anna sen olla silleen, että hei mä olen se kingi. Mustikka, tule esiin! Tule kun jouluaamun Jeesus pyhänään! Mä annan tästä arvosanaksi vaan 4/5, koska se mustikka voisi olla enemmän semmonen aggressiivisempi, eikä nörtyä siihen valkosuklaan kiusaukseen, mut muuten hyvä tuote. Tuosta suklaasta jäi vähän janoja, ja sen takia kolmanneksi testiin pääsenkin tämmönen Julmust. Eli tää on perinteinen joululimonaadi, ja mä en oo ikinä oikeasti kuullut tästä. Kaikki tuli laittaa mulle viesti, että hei Joona, testaa Julmustia. Sitten mä olin vaan, mikä Julmust, onko se joku tiiäks kirja vai mitä, miksi mä kirjaa söisin. Niin tää on siis oikeasti siis limsaa. Mä en tajua, miten mä oon voinut elää mun 22-vuotista elämää sillä tavalla, että mä en oo koskaan kuullut Julmustista. Testataan, mikä on Julmust miehiään. Oh!
Miksi tää haisee ihan kaljalta? Pistetään se julmustia vähän tuonne noin. Tää näyttää kyllä ihan kolalta, mutta haisee tämmöset kotikaljalta. Kuohu, kuohu, älä kuohu yli! Läskeydy kun päivin pallit. Täällä samalla, joulumäällä. Mua on nyt vähän kuumattaa tätä julmusta, koska tää haisee semmoselta röllikolan ja Dr. Pepperin sekoituksesta. Ja mä en tykännyt röllikolasta, mä en tykännyt Dr. Pepperistä. Niin mä en nyt oikein tiedä, onko tää joulun ilosanoma vai tuleeko tää viemään mun viimeisetkin lahjat kuusen alta. Hei hyi! Julmust pois mun joulumaasta! Siis mitä ihmettä? Nyt mä alan epäilemään teidän tämmösiä suosittelua, koska toi oikeesti maistuu alkoholilta. Mulla väkisinkin tulee tossa noin tommonen niin kuin bissefiilis, et ihan kuin jois kaljaa. Mä en tykkää kaljasta, mä en muutenkin tykkää hirveesti mistä alkoholista. Niin mä oon nyt vähän miettiä tässä näin, että ehkä te ootte sen takia ottanut tota, koska tossa tulee vähän semmonen alkomaisfiilis, semmonen alkoholimaisfiilis. Te ootte silleen, ihanaa joo kardemumma kaljaa. Niin kardemumma kaljat ja oikeesti joulutorttu, jouluviinat pois mun luota. Ei jatkoon, julmussa on multa arvosanan 0-5. Kyllä! Hyi! Toivottavasti mun perheenjäsen tykkää tästä näin. Julmustit joulusankoin ja seuraavaksi testiin pääsee Guality Street. Ja siis mitä ihmettä tapahtuu? Mitä ihmettä? Täällä on karkki ilman paperia! Kattokaa tonne noin, näks te? Toi tuolla, missä näkyykö se tuolla noin? Toi on ilman paperia! Tossa noin, en tiedä näkyykö yhtään. Ilman paperia. Siis mulle suositeltiin tämmösiä Guality Streettejä. Tässä on niinku siis suklaata ja toffeita. Nää on kuulemma tosi hyviä. Nää maksoi oikeesti 10 euroa. Miettikää, tämä yksi pötikkä maksoi 10 euroa. Niin täällä on nyt ilman siis paperia. Ja mä en tajua, onko se niinku, siis tää on virhetuote. Tää on siis reklamaatio. Siis keneltä tuote on? Nestle. Mun on pakko laittaa Nestlelle joku reklamaatio. Et mitä ihmettä? Haisee kuin hevosen persereikä. Oo. Tuossa näettekö, siellä on karkki ilman paperia. Tosi naurettavaa. Mä en tiedä kenen mä niinku, onks täällä jossain tämä, mihin voi niinku laittaa reklamaatioa. Jos tuote ei kuitenkaan vastaa odotuksia, se pyydimme ottamaan yhteyttä FI Suomen Nestle. No aion ottaa suhun yhteyttä, valitettavasti nyt joudutte kärsimään Joona Helmanin raivon. No okei, en mä vihanen, mä ymmärrän, että inhimillisiä virhe sattuu. Mä tiedän, että te haluatte, että mä maistan jokaista makua, niin meitsi maistaa ja kerron sitten, mikä on virallinen tuomio. 12 eri makuu. Nyt mä kerron teille, mikä on mikä. Ensimmäinen tällainen vihreä kolmio, mikä on Noisette Triangle, ja mä en tiedä yhtään, mikä Noisette on, mutta perussuklaa. Sitten on tällainen liila, mikä on Hazelnut in Caramel, eli siis joku Hasselpähkinä karamelliräjähdys. Ja, okei, aika jees. Punainen on Strawberry Dream, eli mansikkaunelma. Tosi hyvää. Sininen on Coconut Eclair, eli siis joku kookos juttu, mä vihaan kookosta. Aika mieto kookos. Tää oranssi on tällainen Orange Chocolate Crunch, eli joku appelsiinisuklaa roiskuva joku juttu. Nam. Pinkki on Futke. Ihan kuin se olisi semmoista Futkeneliöä. Littana oranssi on Toffee Penny, eli siis tämmönen penni. Toffee Penny. Oh, liian sitkeä mun maku. Tämmönen erilainen oranssi on Orange Creme, eli tää on siis joku appelsiinikerma, niin en oikein tiedä, mitä kermailu se on. Ja hyvä. Sitten on tällainen Toffee Finger, eli siis Toffee Sormi. Joo, ihan perus dumle. Tumman vihreä on Milk Choc Block, eli joku maitoblokkaus ja ihan pelkkää suklaata. Vähän kuin joulukalenteri sois. Toiseksi viimeinen on tämmönen Caramel Swirl, eli siis karamel tämmönen pyöre. Liian tehdasmainen. Oo. Vikana on tämmönen Toffee Deluxe, eli tää on siis tämmönen erikoistoffee. Ja musta tuntuu, että tää ei kovin erikoinen varmaan tule olemaan, mutta katsotaan. Erikois pahaa. Nyt mä oon maistanut näitä kaikkia 12 tuotetta. Ja mun on pakko sanoa, että täällä on kolme, mitkä oli hyvää. Eli 3 12 oli hyvää, ja ne oli siis Orange Chocolate Crunch, Starberry Dream ja Orange Creme. Elikkä jos te ostatte tämän tuotteen, että sieltä tuli tämmönen lappu mukana, missä näkyy nämä tuotteet, niin siitä sitten näette, mitä mä niinku tarkoitin, niin voitte katsoa tämän videon samalla, kun olette syömässä tätä. Ja koska tuolla oli yksi avattu karkki jo, niin se laskee arvosanaa roimasti. Sen takia tämä juttu saa 2-5. Muuten olisi saanut 3-5, mutta sen takia kun toi oli avautunut, niin mua vähän niinku, vähän oksitti se. Sitten olette suositelleet mulle tällaisia pipareita polkamaussa. Eli nää on siis ihan normaaleja pipareita, mutta tässä on niinku maustettu polka. Eli eikö polka semmonen vähän piparmittumainen, niin katsotaan mikä tässä tulee olemaan. Hyvää vai huonoa? Tää on tämmönen limited edition, eli tätä ei kovin kauan kaupassa tuu olemaan. Ja mun on vähän nyt pakko miettiä, että onko tää oikeesti hyvää vai ei. Ja ei oo kyllä mun tyylistä, koska tää on aivan liian minttumainen, liikaa eukalyptystä. Siis tätä kun syö, niin pitäisi olla ehkä vähän niinku kurkkukipeä, koska musta tuntuu, että aukoisi ehkä niitä. Tuli tämmönen tosi minttumainen, eukalyptusmainen fiilis. Ehkä vähän liian tämmönen kirpeä tai tällainen suuta avaava tuote. Niin sen takia tämä arvosanaksi saa ehkä semmoinen 2,5-5.
Seuraavaksi testaan tällaista Fazerin joulusuklaata, eli tää on siis omena, krokantti, hasselpähkinä ja tumma suklaa. Ja tosi monet sanoo mulle, että tää on tosi hyvää, että tää on tämmöstä erikoista suklaata, missä maistuu joulu tosi vahvasti, niin mä haluan nyt tietää, onko sitä kusetusta vai tuntuuko, että mä matkustan joulumaahan tätä syödessä. Ulkonäöllisesti tosi miellyttävä, musta tuntuu, että se on aika hyvä suussa. Tosi hyvin tehty. Tää suklaa oli kyllä positiivinen yllätys, koska tätä syödessä niin tuntui siltä, että se omena vähän kutittelee täällä, sit taas toi krokantti hasselpähkinä hipsuttelee täällä. Ne on vähän silleen, että hei, tehdään yhteispeliä ja tuodaan niinku tälle syöjälle hyvä makuelämys. Kukaan ei taistellut ketään vastaan, kukaan ei halunnut omita itsessään sitä syöjää, niin sen takia tässä on arvosanaksi 4-5, koska he tekevät yhteispeliä ja antavat mulle hyvän makuelämyksen. Seuraavaksi testataan taas teidän suosittelemaa juomaa, nimittäin Jaffan jouluomena. Ja mun on pitänyt tosi monesti maistaa tätä, mutta en ole koskaan maistanut. Ja kaikki on sanonut, että jouluomena on tosi hyvää. Et mun mielestä tää sai ehkä vielä enemmän suosittelua kuin toi julmust, mikä oli pettymys. Niin musta tuntuu, että tää Jaffa ei kyllä petä mua. Tai en ainakaan toivo, että pettää. Että toivottavasti on parempaa kuin tämä itse julmust. Aikaista vahva lumikin omena tää kyllä haisee. Ja musta tuntuu, että onkohan tän tehnyt joku lumikin noita tän, vai onko joku sitten joulumuori tän itse niin kuin suodattanut, jos on Jaffan tehtaalla. Aika hiilihapoton. Häpöttääkö? Ei hapota. Siis tääkään juotava ei välttämättä lähde kyllä mulla niinku lentoon, ja musta tuntuu, että tässä on yritetty liikaa. Tässä on niinku Jaffa ajatellut silleen, että hei, meidän pakko onnistua jouluna, tää on pakko olla joulun hitti. Ja siihen tiiäks yliyrittäminen näkyy tässä nyt valitettavasti. Että tää kyllä ihan hirveesti tuo mun semmoista niinku joulumaata mun luokseni. Ja musta tuntuu, että se lumihiutelma, mikä tippuu mun naamaan, kun mä juon tätä, niin se muuttuu kaatosateeksi. Niin sen takia tää ei kyllä ehkä niinku oo kovin ihmeellistä, mutta tää on kyllä parempaa kuin julmust. Julmust oli tosi huono, mutta tää ehkä on semmonen 1/5. Sitten toiseksi viimeisenä teidän suositteleman jouluherkkuna pääsee testiin Dumlen gingerbread, eli piparkakkumakuinen dumle. Ja tätä mä oon odottanut syötäväni, tai haluan syöttää tosi paljon, niin musta tuntuu, että tää on hyvää. Mä tykkään dumlesta, ja sit jos on erikoisdumle, se voi oikeastaan olla tosi hyvää. Eli nyt en malta ottaa, että pääsee testin tämä. Pakkaus itsessään on tosi joulumainen ja näyttää joulumaiselta. Ja tulee tämmönen heti joulufiilis, kun tätä niinku jo näkee. Ja haisee kyllä tämmönen niinku joulutuulahdus, niin... Okei. Okay. Nyt mä tiedän. Siis aluksi kun tuota söi, niin tuntui vähän semmoiselta vanhalta kamelin pierulta, mutta siinä vaiheessa se kameli niin kuin teki 360 käännöksen ja se laittoi jouluvaatteet päälle. Ja sen takia mä tykkäsin tästä näin tuotteesta, että se, niin kuin se lopussa se joulu tuli tosi vahvasti sieltä esille ja se sanoi saa, että tää on nyt joulua, tämä on minun jouluni ja sen takia tää on ihan kyllä oikeasti 3,5/5. Sitten viimeinen teidän suosittelema jouluherkku on sellainen, mitä mä oon odottanut, että mä saan testaa vihdoin ja viimein, elikkä Milkreme Cones, elikkä tää siis oli nimellä töhnäkäpy. Kävyn niinku muotoinen niinku tämmönen suklaamuna ehkä, suklaakäpy, missä on sisällä jotain joulumaista kreemiä. Musta tuntuu, että tää on niin mun näköinen. Tää näyttää just eikä melkein multa, ja täällä on näköjään lusikka siellä, eli mä en tarvi omaa lusikkaa, eli pois sinä. Ja joulutöhnäkäpy, tule luokseni. Kävyt luokseni. Ui, täällä on oikein 2 lusikkaa, mut mulla ei oo kavereille, mä tarvitsen 1 lusikkaa, eli mennä sinä pois. Ja 4 töhnäkäpyä itselleni. Tosi joulumainen. Ai ai. Ekaksas pitää varmaan purastaa toi pää pois ja sitten syödä se töhnä sieltä lusikalla. Joo, just näin. Oh my god. Moi. Moi. Moi! Moi moi moi. Joulun ihme. Tää joulun töhnäkäpy. Vau. Wow. Kaikki te, ketkä ette testannut tätä, niin nyt heti menkää kauppaan ja testatkaa tätä. Silmittömän upea makusta ja se oikeesti joulukreemi, se valkoinen juttu sen sisällä. Niin hyvää, just sellaista, mitä herkkupersi Helman haluaa hänen elämään ja hänen jouluaattonsa ehdottomasti jatkoon. Ostakaa tota, nauttikaa ja tuntikaa se joulumaan ihme ja talvi vaan tulee ja lunta tuprullaan ja on joulumaa ja ihmemaa ja adventit laulaa ja oikeesti niin parasta. Ehdottomasti 5/5. Nyt on kaikki teidän suosittelemat jouluherkut testattu, ja oli jotain pettymyksiä, oli kyllä ihania makuelämyksiä, ja pakko sanoa, että joulun jäälatte Starbucksin ehdottomasti osta, ja töhnäkäpyä ehdottomasti osta. Ne sä tarvitset sun jouluaattoon, niin silloin sun joulu vaan mullistuu. Ja myös tämä oli ihanaa. Jos tykkäsit tästä mun joulutestivideosta, ja etkä malta odottaa, mikä se spesiaali joulutestivideo tulee olemaan, niin muista antaa videolle peukku pystyyn, ja jos saat tässä 9000 peukkuu, niin mä olisin oikeasti iloinen joulutonttu Tolianderi. Kommentoi nyt alas, mikä on sun lemppari jouluherkku, ja myös kommentoi alas, mikä on sun inhokki jouluherkku. Eli lempparijouluherkku, inhokijouluherkku, ootko testannut näitä jotain, mitä näistä oot testannut, mitä et haluaisi testaa, mitä haluaisi testaa. Kyllä te tiedätte, paljon kommentteja, niin meitsi vastailee ja lukee niitä ja saadaan nähdetty, että mitkä on teidän jouluherkut. Tilaa ihmeessä mun kanava, jos et ole vielä tilannut, ja me nähdään huomenna aamulla kello 7 joulisen storytime videon parissa. Eli muistakaa, että joka aamu kello 7 tulee videoita jouluaattoon saakka, ja huomisessa videossa sitten puhutaan, miten hirveää joulua mä olen joskus viettänyt. Kiitos paljon, kun katsoit, ja me nähdään huomessa luukussa, ei luukussa, anteeksi. Ei luukku todellakaan, vaan huomisessa päivässä kello 7. Jingle bells! Joulumaa!